Nää sankaritto arjea tuliassa lailla. Paloa tippuu kun tähti yöllä taivaalla. Hikipää ja passu painaa, mut nää jätkät ei valita. Sammuttaa liekin pelko pois kriidata. Suomalaiset pelastajat ei päiväkään ilman ratujen pulmista. Metsien syvyydestä viedään. Valot vilkkuu, sireenit huutaa. Periksi ei anneta. Tuli tai ambulanssi. Ongelmat ratkaista. Lääkkeet ja Heitä latauskaapelesi pois. Tämän automaatiosovelluksen avulla voit ladata puhelimesi täyteen nopeasti. Se on yksinkertaisempaa kuin pizzapalan syöminen. Kokeile sitä nyt.